Niille, jotka ei ole Kajaanista, niin tervetuloa Kajaaniin. Ja sitten kajaanilaiset, olipa hyvä, että ette jääneet kotiin. Pidetään huoli toisistamme ja koitetaan tutustua niin ajoneuvoihin kuin omistajiin. Olkaa hyvä. Sieltä löytyi 2 herraa, jotka on tasatuloksilla 20 pistettä. Ja ensimmäisenä Pep Binsol. Ja sitten toinen samalla tuloksella Mikko Tuononen. Ei helvetti, miten se on mukaan niin? Hyvä tulos. Hyvä Mikko. Ja sitten näyttelyn tai kokoontumisajon yleisön suosikki, mikä on äänestetty. Ääni annettiin aika mukavasti, mutta ihan selvästi sieltä löytyi ykkönen ja palkitaan tästä nyt sitten se. Ja se on auto numero 22. 22. I will check what was the... Anyway, it's the E3, the number 18 car. So a little gift from Estonia. Oi, thank you, thank you.
Tässä on aika pysäviä vaiheita. Joo. PLV kerrotaan, että 35 vuotta ja Kainuun jaos näyttää 20 vuotta. Ja se mitä Ari tuossa sanoo, että Kainuun jaosta ei olisi, jos häntä ei olisi, niin se on ihan oikeasti totta. Se on. Kiitos. Pitäisi tietysti sanoa, mutta yksinään tätä ei ole voinut aloittaa. Sen jälkeen on Jyrki tullut ja kaikkia muuta. Katjakin on ollut vetämässä. Itse onneksi olen jo päässyt pikkuhiljaa hyvin jäsenen puolelle ja yrittänyt olla vähän takapasarilla, mutta aina mukana jos tarvitaan. Kiitoksia. Mikä tää ihana muisto Pirjon kanssa oli? Marskivotkaa joitte. Pullo tyhjäksi. Mikä ihana muisto. Oliko se samalla juhannusristityllä Tommi ja Jarkon kanssa? Ja Vellu oli siellä myös punaiset avut valmiin. No ei vitsi, mutta... Oli hienoa aikaa. Niin se oli hienoa aikaa.